Halleluja, Shabbat Shalom. Sain Herralta tätä tilaisuutta varten Matteus 6. Erityisesti muutamia tätä kohtia. Sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengistäni, mitä söisitte tai mitä joisitte. Älkääkä ruumistanne, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä eivätkä leikkaa, eivätkä koko aittoihin. Ja teidän taivaan isänne ne ruokkii, ettekö te ole paljon suurempi arvostus kuin ne. Ja kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikänsä kyynäränkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katsokaa kerron kukkia, kuinka ne kasvavat, eivätkä ne kylvä, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa voitossaan ollut niin vaatetta kuin yksi niistä. Jos Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heittää, niin eikö paljon enemmän teitä, te vähäuskoiset. Älkää siis murehtiko sanoin, mitä me syömme tai mitä me juomme tai millä me vaattamme, sillä tätä kaikkia pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isäni kyllä tietää teidän kaikkea tarvitsevan, vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen valtuuskauttansa, niin teille myös kaikki tämä ovessa annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään. Riittää kuullekin päivällä Jumalalaisessa. Saan sydämelle myöskin sairaita ja siellä on syöpäsairaassa. Herrasta, hän parantaa syöpäsairaan. Ja tämä on mieshenkilö, jolla on jotakin eturaavassyöpä tai kivessyöpä. Ja sitten on jalka, siis käsi. En tiedä mitä on kädessä, mutta näin semmoisen pienehkön käden, ehkä lapsen käden. Minä en tiedä mitä siinä on, mutta Herra koskettaa myöskin sellaista. Herra on sanassa luvannut parantaa kaikki meidän sairautemme. Uskon rukous parantaa sairaan. Uskossa rukoiltu rukous parantaa sairaan. Herra on tämä tässä muutaman päivän esittely sydämellä. Uskon rukous parantaa sairaan. Anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan, sillä jokainen anova saa. Ja jokainen etsivä löytää, ja jokaiselle kolkuttavalle avataan. Niin, eikä murehtimisella, tuosta murehtimisesta ja Herra puhui, että ihmiset murehtivat ja jäävät sen tähden hedelmättömiksi. Eivät kanna hedelmää sen takia, että se kylvää ja vertaus. Se puhutaan siitä, kun meni tien oheen ja kun tappuroihin meni. Ja maailman huolet ja rikkaiden vietelys ynnä muut tekivät niin sen sanan, ettei se kantanut hedelmää. Ja se hyvä maaperä, jonne se sana meni, niin sellaiset kantaa hedelmää, jolla on se sydän, se maaperä, pois kaikista niistä esteistä. Siellä on suuriakin esteitä ihmisillä, näin tässä, että on valtavia esteitä ja valtavia suuria kiviröykkiöitä ihmisten elämässä. Sellaisia erämaita, ja Herra halkaisee erämaahan virrat. Herra avaa virrat erämaihin. Mä kerron, mitä mä koin, kun kulin taas stadionin ympäriä. Mä koin, että siihen uimastadionille isot kastetilaisuudet, kun siinä stadionilla alkaa, kun tulee uskoihmisiä. Ja Jumalan taivas laskeutuu jostain syystä, ihmeellisestä syystä, kun mä Suomen Sionin ylle. Ja tulemme kaikki osalliseksi siitä siunauksesta, jotka haluavat tulla siihen virran ääreen. Tämmöisiä Herra puhuu muutama päivä sitten minulle. Ja kaikille, Herra antaa sateensa kaikkiin paikkoihin, missä häntä julistetaan. Ja siellä, missä annetaan pyhän hengen toimia vapaasti. Herra puhuu siitä erityisesti, mikä on se salaisuus, että Jumalan taivas voisi laskeutua. Se, että hänen pyhä hengensä annetaan toimia siellä, missä hän haluaa toimia. Tuuli puhaltaa, missä tahtoo, ja sinä kuulet sen huminan, mutta sinä et tiedä, missä se tulee ja minne se menee. Näin on jokainen, joka on syntynyt pyhästä hengestä. Jumalan henki kuulettaa niitä, jotka ovat hänen lapsiaan.
Jumalan lapsia, niin Jumalan henki kuljettaa heitä. Ja siitä heidät tunnetaan Jumalan lapsiksi, että Jumalan henki heitä kuljettaa. Ja he astuvat siihen Jumalan virtaan kuljettavaksi. Halleluja. Ja Herra myös antaa henkensä sitä varten, että tulee siirryä pelastukseen ja vapautuu kahdestaan. Ja he murheellisen hengen sijaan saavat ylistyksen vaipan ja hän on tullut sitomaan säädettyjä sydämiä. Herra on tullut sitomaan säädettyjä sydämiä. Ja perkele tullut, mutta on tappanut tuhoon, mutta Jeesus on tullut myös elämä ja on siltä kylläinen elämä. Halleluja.